Mun nimi on Riikka. Mä oon PAD-projektista, eli Positive Attitude Development. Ollaan nuorten kanssa tehty tällaista projektia. Mulla olisi tässä nyt haastateltavana Fanni Kevätniemi. Fanni on opiskellut seksuaalineuvojaksi. Hän on alun perin ollut lähihoitaja ja siinäkin erikoistunut sitten niin kuin esimerkiksi mielenterveyspuolen hoitoon. Mutta tämä seksuaalineuvoja, mihin sitä tarvitaan? Niin, seksuaalisuushan kuuluu hyvin kiinteästi niin kuin ihmisyyteen yleensä. Ja ja sillä on hyvin erilaisia merkityksiä eri elämänvaiheissa. Ja totta kai se, että erilaisissa elämänvaiheissa sillä on erilaisia merkityksiä, mikä sitten niin kuin voi olla, että jossain tietyissä elämänvaiheissa siinä voi tulla mahdollisesti jotain haasteita tai jotain semmoisia asioita, mitä pitää niin kuin saada vähän niin kuin kaivettua vähän selkeämmäksi ja selvennettyä itselleen. Ja esimerkiksi tämmöisessä tilanteessa, kun vaikka on jotain identiteetin kanssa niin kuin, tai oman seksuaalisuuden kanssa tai tämmöisiä niin kuin kysymyksiä, ehkä etsii itseään, ehkä haluaa tukea niin kuin sille oman identiteetin rakentamiselle tai jollekin tällaiselle vastaavalle. Niin kuin, esimerkiksi nuoruusiässä, niin kuin, varsinkin kun se rakentuu hirveästi siinä iässä, totta kai myöhemminkin, mutta varsinkin silloin koko se identiteetti ja sitten se seksuaalisuus vielä siinä identiteetin mukana, niin se, että silloin niin kuin, esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, jos esimerkiksi ei ole ihan varma omasta seksuaalisesta suuntautumisesta tai niin kuin siitä omasta seksuaali-identiteetistä yleensäkään. Miten sä neuvoisit nuoria, joilla on ongelmia oman seksuaali-identiteetin kanssa? Että mistä voisi esimerkiksi löytää apua? No esimerkiksi Suomessa saa, Väestöliitot saa esimerkiksi niin kuin ihan niin kuin palveluita sekä Sexpolta. Sitten on esimerkiksi, jos on opiskeluterveydenhuolto, sieltä voi saada niin kuin tämmöistä terveydenhoitajilta, voi saada niin kuin tämmöistä niin kuin tukea, apua, neuvoa, tai sitten tämmöiset niin kuin ala-ammattilaiset voi osata neuvoa eteenpäin sitten, riippuu kunnasta. Ja sitten kunnat, missä on yli 50 000 asukasta, niin on velvollisia järjestämään seksuaalineuvontaa. Ja esimerkiksi, no hyvä esimerkki, esimerkiksi Vantaalla niin on tämmöinen neuvola, missä nimenomaan, siis se on kunnan nettisivuilla lukee, että seksuaalisuus on yksi aihe, minkä takia sitten sinne neuvolaa haetaan. Tietenkin kun hakeutuu palveluihin, oli se sitten opiskeluterveydenhuolto, oli se tavallinen ihan julkinen terveydenhuolto, niin se, että itse niin kuin tuo sen asian esille ja se, että tuo sen asian esille niin, että se on otettava niin kuin vakavasti. Se voi olla myös siis esimerkiksi joku psykologi, kenen luo käy, tai esimerkiksi psykiatriapoliklinikka, ja siellä niin kuin ottaa sen asian puheeksi. Koska jos se on semmoinen asia, mikä niin kuin vaivaa ja haastaa sitä omaa hyvinvointia, niin silloin niin kuin se on otettava niin kuin vakavasti, ja silloin se on asia, mikä pitää käsitellä, ihan kuin mikä tahansa muukin asia. Ja miten, onko sulla jotain semmoisia tulevaisuuden suunnitelmia sitten? Ajattelin opiskella seksuaaliterapeutiksi tässä mahdollisimman nopeasti. Eli jatkaa näitä mun opintoja tämmöin niin kuin tässä seksologian saralla. Ja sit se tarkoittaa sitä, että me saisin niin kuin tämmöisen Blissit-mallin mukaan niin kuin työskennellä vähän tämmöin korkeammilla, antaa vähän enemmän tämmöistä rajattua tietoa ja työskennellä vähän ehkä mahdollisesti niin kuin pitempään, intensiivisemmin niin kuin näiden ihmisten kanssa aina sitten. Ja tietenkin saa aina lisää tietoa ja kokemusta ja osaamista, mikä aina on positiivista ja plussaa. Meillä on tämmöinen Jaetaan PAD-kampanja käynnissä. Me ollaan jaettu näitä kortteja ja siitä voin ottaa kuvan ja jakaa Instagramiin hashtag Jaetaan PAD. Eli jaetaan niin kuin positiivista asennekasvatusta suomennettuna niin eteenpäin kaikille, jotain kivoja juttuja. Ja olisiko sulla, Fanni, meille joku ihana asia, mitä sä voisit jakaa, sun oma Jaetaan PAD, että saadaan näitä positiivisia asioita niin kuin elää ja eteenpäin? Minun tämmöinen Jaetaan PAD-kokemus on ollut tähän tämmöinen vähän pidempi kokemus, mikä on nyt kestänyt melkein tämmöisen vuoden. Eli minun Jaetaan PAD-kokemus on tämä koko vuosi, mitä minä olen melkein opiskellut tätä seksuaalineuvontaa. Ja minun just se kokemus on se, että minun ihanat luokkakaverit, keitä on monilta eri aloilta, niin on antanut minulle ihan hirveästi niin kuin
niin kuin uutta tietoa ja kokemuksia. Me on käyty ihan hirvittävän hyviä keskusteluita ja niin kuin mitä enemmän on heidän kanssa keskustellut ja niin kuin käynyt tätä asiaa läpi, niin sitä enemmän on myöskin saanut sitä näkökulmaa erilaisilta aloilta ja sitä kautta myös tajunnut sen, että kuinka paljon tätä asiaa, siis seksuaalisuus, niin kuin tietoutta ja sitä tarvitaan ja että kuinka paljon siitä pitää poistaa sitä stigmaa ja sitä häpeää ja semmoista.